olen Martti Keskinen ja vastaan YIT:n Round konseptista. Ja drone konsepti YIT:ssä tarkoittaa sitä, että droneilla lennetään ja työmaat kuvataan systemaattisesti ja kuvista tuotetaan laskemalla 3D-malli, pistepilvi, ja niitä pistepilviä sitten pystytään vertaamaan toisiinsa ja laskemaan määriä, ja työmaan johtaminen voi tukeutua sitten näihin kuviin. Tärkein hyöty on se nopeus, eli lähes reaaliajassa saadaan tieto työmaan tilanteesta. Tilannekuva on se hyöty. Eniten hyötyy projektin johto, joka pystyy reagoimaan kaikkiin poikkeuksiin ja johtamaan työtä nopeamman ja luotettavamman tiedon perusteella. Jokainen kuvauskerta jää talteen ja ne voidaan kaivaa vuosien takaa ja nähdä sellaisia asioita, joita ei ole muuten dokumentoitu, niin voidaan katsoa, missä joku johto sijaitsee ja niin edelleen. Ja erityisesti johtosiirroissa, johtojen koodauksessa voidaan hyödyntää sitten tarkemmin ottamalla kuvista koordinaatit suoraan. No Suomessa nyt laajennetaan niin, että erityisesti tämmöiset infrahankkeet ja maan päällä tehtävät työt tulee näkyviin systemaattisesti enemmän ja enemmän. Tulevaisuus on nähtävissä selvästi, että kehitys on huimaa. Karkeasti 9 kuukauden välein tulee aina uutta tekniikkaa. Että mitä seuraavaksi tulee, niin se jää vain nähtäväksi.